kesä. Nyt tää on mun täihjärä. Ja toi on ton. Mä saan siis tehdä YouTube-videoita ja mun kanavaa ylläpitää mun sisko Nelli ja myös editoi mun videot. Voitte käydä myös seuraamassa mun siskon Nellin kanavaa. Siis tosta on kai kadonnut joku pätkät, niinku aloituspätkä joku, mutta siis tossa alussa ne ei ole vielä aloittanut haastetta, vasta niinku kauppareissun jälkeen ne aloitti sen haastetta. Tää nyt menee suoraan videoon, mutta se ei varmaan haittaa. Tää on siis tämmöiset viltit, koska jotain. Mä en kyllä tiedä miksi ne pistettiin. Peli ja kirja. Ja me haetaan lisää viihdykettä kyllä tänne. Joo. Ja sitten meillä on, me haetaan ruokaa, me esitellään sitten ne, mitä me otettiin. Tuolla on meidän ruuat. Siellä on raippa ja täällä on mun slaimi. Mila puuhailee taas jotain. Nyt nukkumaan. Just niin. Niin, ei mitään ylimääräistä. Pelkkä vessa, koska ei me voida missään täällä voi käydä. Paitsi Milahan kuulemma kävi tossa. Tai tossa. Tää on aika tylsää, jos me potalla. Mila käy niinku tossa. En mä oon. Ei mene oikeesti sieltä. Me kuvataan live. Eli me lähdetään 6 minuutin päästä hakemaan meille ruokaa ja syötävää ja herkkuja ja joo. Me kuvataan varmaan siellä kaupassa. Juu. Kaupassa ostaa terveellistä ruokaa. Joo, eli siis me käydään nyt ostaa Milan kanssa ja mun äidin kanssa evästä ja joo. En mä tiedä. Mila esitti, että miksi mulla on joka päivä hikka. En mä tiedä. Kun mä tykkään tuolta noista vaatteista. No jos saadaan semmosen ja mä otan tommosen. Eli me Milan kanssa justiin ostettiin semmoset välipaletut. Nää on aika terveellisiä, paitsi ei nyt niin, mutta ihan sama. Tääks Nelliltä, jos se lämmittäis mennä sit hampparit ja laittais juustoa ja ketsuppia. Täällä pyöri äsken joku tommonen peruna. Joo, Mila otti tommosen. Mä otan tämmösen hedelmäisen. Mä haluun täältä jonkun. Me oikeesti ostettiin tommonen selfie-peli. Me pelataan tätä tänään. Hei, nyt me löydettiin ne nam-nam-jutut. Tämmöset. Nyt me mennään kassalle päin. Hei, tuolla on vapaa. Me ollaan tosi hauskaa. Ai kuvaa kokoita. Kello on nyt, eli siis kello on nyt 8:03 ja nyt me aloitetaan tää video. Haaste. Ja me ei tiedä kuinka kauan me täällä ollaan, se lukee sitten otsikossa. Me ei saada enää poistua täältä. Me ostettiin tämmönen peli ja me ostettiin kyllä paljon muitakin, mutta me ei näytetä niitä nyt vielä. Ja me pelataan tätä peliä nyt. Tää on joku selfien peli. Voi väsittää nyt jo. Tässä kamerassa on akku lopussa, joten Nelli käy hakemassa tähän laturiin. Tuossa parvekkeella on laturipaikka. Eli toi meille justiin ruoka ja sitten me katsotaan sen jälkeen taas VR-laseja. Täällä varmaan... Te ootte ollut täällä Täällä vasta jotain puoli tuntia. Me pidetään nyt mun YouTube-kanavaa live. Nyt me ollaan täällä oltu aika jonkin... Kiitos Nelli rauhasta. Nyt siis... me ollaan oltu täällä jotain 2 tuntia, eli 22 tuntia vielä jäljellä. Löydä hymy. Jos löysin. No löysin. Mä en löytänytkään. Vastaukset, josta me ollaan syöty puolet. En mä voi näyttää yhden tyypin kanssa videopuhelua ja joo. Moi kaikki. Me ollaan oltu täällä tosi kauan. Kello on 5. Täällä alkaa 100. Meillä ei oo tullut vielä tylsää. Mä oon vähän tylsää. Mä tekin siis TikTokin. Niin. 4 tuntia ja 20 minuuttia. Kiitti kun pylistelitte kameralla. Meillä on siis oltu täällä tosi kauan. Tosi kauan. Eli siis mitä tein äsken nostaa Nelliin ja Lotankaan. Mä rakesin niille, koska ne ei lähtenyt. Ja nyt me tehdään jotain. Mila vahingossa, kun mulla oli sormet oven välissä, Mila pisti sen oven kiinni. Se hetken aikaa olla kiinni niin kuin vahingossa. Ja sit se oli sieltä, hups. Okay. Mitä kuuluu? Sen jatketaan. Eli kello on niinku 10:11. Me ollaan, en mä osaa laskea, me ollaan oltu aika kauan täällä on tosi kylmä ja silloin selviydytään tästä yöstä. Missä se kamera on? Me ollaan oltu täällä jo 7,5 tuntia. Hei, no niin tehdään semmonen dance. Eikin. Oi joo, mä en oikein nähnyt. Sä säädät.
Mummo. Ja siis mä yritän nyt mennä nukkumaan, koska mä oon siis niin väsynyt. Ja mä en mene nukkuun vielä. Niin, koska se yrittää paras. Eli siis emme siru vielä nukkuu, niin. Ja mä en nyt tiedä mitä mä teen. Ja mä en tiedä paljon kello on, koska mä oon hukannut mun puhelimen tänne. Nyt siis me molemmat ollaan herätty. Joo, mä tahtoisin paahtoleivä. Eikö se onkin vähän niinku paahtoleipä tuo? Se on pizza eikä paahtoleipää. Eli nyt me ollaan säädetty vaan täällä jotain. Pelataanko nyt tällä selfie-peliä? En mä jaksa. Eli siis, mä laitettiin Milan puhelin. Meillä on kova siivous täällä. Oi kiitti Nelli. Nelli toi meille ruokaa. Sitten mä edin Milan puhelimen. Tänään puubu. Nyt alkaa Milan. Oho. Cowboy. Mä en halua siivota. Eli siis nyt me siivotaan ja sitten Siru lähtee ja me en tiedä mitä mä teen. Eli siis nyt mä katon TikTokia, kello on 10:02, joten meillä on vielä tunti täällä aikaa. Yeah. Arvatkaa mitä nyt. Me fuskataan tää. Koska oikeesti niinku. Eli siis tässä oli tää video. Kiitos kun katsoitte. Tykätkää videosta, tilatkaa kanavaa, jos ette ole vielä tilannut. Ja me mennään nyt kirjastoon. Moikka, nähdään seuraavan videon parissa.